Holmankorpi 1. Joo. Holmankorpi 1 tosiaan. Hissivideo. Espoossa. B-porus. Joo. ...1996 ja sarinumero B1NE1856. Neljä henkilöä tai 325 kilogrammaa. En näe tiedä, että 6B1NE1856. Opera saa 324 kilograms. It has the same lights as the most of the Odysseus one already. Yeah. Really nice. Tehty paikki vai ispäkkää, että meni tehty paikkoon. Hey, hey. That's